aika tasasta. Jännittävä lopputulossa. Ja noin finaaliaalta 37-83, 17-41 ja kärkeen 9-04. Noin varmasti nopeasti loppua kohti. Hienosti 37-12 ja Turun slalom seurasta. Tampereen slalom seuraan teidän kanssa. Juhan maalissa noin 38-14. Pyykkö Fredrik. Johdattaa. Kuuluttaja tekoin. Anteeksi. Joo, Markolle aikaa. Tarkoitin laskuita paljon enemmän kuin kuuluttaja. Ymmärsitään. Jopa toiselta sivulta löytyy näitä laskuita. Siellä on radalla nyt Juho Huominen. Ensimmäisen kierroksella 37-47. Juholle toinen aika 35-39, sillä kirjataan yhteisajaksi 1.12.6. Koko ajan paremmaksi sitten radalla Harri Aitavuori, prosipyytäjän kisailija. Hyvällä tekniikalla, hyvin leikkaa sukki 35-76. 1.12.86, tasan sama aika kuin edellisellä laskijalla, kärkipaikka jaettu. Radalla Atte Marttikainen Grankulla IFK. Hyvä tempo kisassa, hyvä aika tulossa. 35-42. Pekka Miinumäki, slalom 66. Numero 55. Toisena ensimmäisen kierroksen jälkeen, miten käy nyt? Tuolla jäi tuon kolmannen jälkeen. 35-2. Radalla sitten kilpailua johtava Vesa Leskinen, Grankulla IFK. Tiukkaa. Noin, 34-42. 1.09.71. Tässä meikäläisten epävirallisessa kuulutuksessa pohja-aika. Onneksi olkoon, meitä katsoa tunnia aloittaa. Oikeuksia siellä matkan varrella maalissa kuitenkin ajalla 41.62. Aha, se ottaa pientä filmipätkää. Nyt on radalle lähtenyt Kimmo Herranen. Kiitos. Ensimmäisen kerroksen aika 38.22. Riskiotto kostautuu, yksi käännös meni pitkäksi. Kimmo Herranen maalissa näin. 37. Hyvällä vauhdilla tullaan maaliin ainakin 34-20. 10-11. Ihan selvästi nopein aika tähän saakka. Rodi
Ruuska, Lahden hiihtoseura. Ennättää Rami linjaan hienosti. 33-84, siihen 1-0-9-63, sille sietää taputtaa hanskoja yhteen. Salo vastaa Ramin kovaan vetoon. Eli kaikki sitten laskia. Ensimmäisen aika 34-56. Oikein meni nähdäkseni 33-19. 1-0-7-75. Sitten on radalla jo Henri Artama, joka johti puolella sekunnilla. Ensimmäisen kierroksen jälkeen aika vauhdilla tullaan kyllä nyt. Akrobatiaakin jo siellä loppujyrkenteellä. Noin, maalissa 33-36, 1-0-7-44, 3 kymmennyksellä kärkeä. Onneksi olkoon. Kisa oli pojilla ensimmäiselläkin kierroksella. Pari riskiä otetaan. Kovalla vauhdilla, mutta ulos. Auton avaimet siis tuolla kahvilassa noudettavissa, samaa pyydetty englanniksi. The car keys has been found in the slope. Car keys with several other keys. They are now, the keys are now in the cafeteria down here in the slope. You collect your keys, you collect them in the cafe. Miehet 25 ja 29, Simo Välikangas. Kannattaa muuten katsoa, oi meni. Vauhti oli sitä luokkaa, hieno lasku siihen saa.